Rehuntekoa valmistautumista osa 2. Mä en tiedä, että itkisinkö mä vai nauraisinko, kun mä katon tänne traktorin hyttiin. Kun eihän siitä kun reilu kuukausi, kun mä tän ihan kerta kaikkiaan kaikki täältä siivosin, niin eikö perkele? Tää on kuin joku heinälato. Ja kun mä kuvittelin, että tähän toiseen rehuntekoon, niin ei paljon mitään siivoamishommaa olisi täällä. Mut ei. Kauhea pöllyki sitten joka paikassa. Ja tää lattia. No ei tää nyt sentä nyt on mitään tarpeetonta sentä kauheesti. Joku rätti ja muutama naula. Toi puukko täällä on sen takia, kun niitä säilörehupaaleja on auottu. Se mä voin laittaa tuohon työkalulaatikkoon. Niin sekään ei sitten häiritte. Mutta joo. Tällainen työmaa tässä nyt sitten taas olisi edessä. Ei se auta muuta kuin ottaa rättikauniiseen käteen. Samoin imuri, niin eikö hätää tästä sitten taas ala suttaantumaan. Sainhan mä tästä nyt sitten loppupelissä kuitenkin vihdoin ja viimein ankaran huhkimisen kautta niin ihan siilokelpoisen. Renkaatkin on nyt sen verran puhtaa, että niillä kehtaa sinne rehun päälle mennä ajamaan. Ja vähän tosta konepeltiä ja noita lokareita lasetin sillä painepesuriin samaten kuin ikkunat ulkopuolelta. Sisältäkin on nyt sitten jo aika lailla edustuskelpoinen. Paitsi että kärpäsiä täällä nyt on, kun on ikkunat on auki, tai ovet on auki. Joo. Aika pienellä vaivalla loppujen lopuksi tässä pääsin. Eipä siinä ollut muuta kuin aluksi sitä imuria näytti, millä sain ne suurimmat heinät ja roskat hiekat sun muut pois. Ja sit sen jälkeen ankarasti vaan rättiä näytti ja lopuksi sitten sitä muovipinnoille tarkoitettua vahaani vitsi tällaisesta vähän vanhemmastakin traktorista niin saa sellaisen vähän vähemmän käytetyn näköisen eikä maksa paljon, ei vaadi kuin vaan vähän sitä viitseliäisyyttä. Vaikka mä siinä
videon alussa nyt vähän manasinkin, että traktori on kuin heinälato, niin en mä nyt ihan tosissani ollut, että ei tarvitse kenenkään vetää herneet nenää, että mä nyt isäntää moitin kovasti. Se oli vähän sellainen letkautus vaan siihen sitten. Ettei nyt kukaan vaan luule, että olen kovastikin tympääntynyt, että minkälainen urakka mulla tässä nyt oli. Mutta onhan se silleen aika mielenkiintoista, että tosiaan reilu kuukausi siitä, kun mä tän viimeksi kävin ihan perusteellisesti tälleen samalla lailla läpi, niin nyt se oli sitten jo tän näköisenä kuin se oli. Ja ihan oman viihtyvyyteni takia tän aina teen ennen rehun tekoa, että kun mun hommelina on olla tuossa siilolla sitten tämän traktorin kanssa, niin sen takia haluan, että olisi nyt edes täältä kopista sitten vähän viihtyisämpi ja mukavempi täällä olla. Se on kuitenkin sen verran ikävää hommaa tuntitolkulla siinä muutaman parinkymmenen metrin matkaa, niin ees sun taas rällätä. Niin. Mattoa täällä ei vielä oo, se on vielä pikkasen, oli märkä. Vielä sit viittinyt tuoda, mutta kylläpä sekin siitä alkaa kuivumaan, että ei se ollut kuin yhdestä kohtaa enää märkänä. Tänkin videon katselijoista varmaan suurin osa on joko nykyisiä isäntiä tai sitten niitä tulevia isäntiä, niin tällaisen reilun 20 vuotta emännöineen emännän kokemuksella, niin voisin antaa teille sellaisen vinkin, että jos haluatte ne emäntäne tai emäntä kokeilla näihin traktorihommeihin, niin kannattaa ne traktorit pitää hyvässä kunnossa, niin helpommin varmaan saatte ne sitten apua tarvittaessa. Tää ihan tällaisena loppukevennyksenä tän videon loppu. Elikkä nyt olisi sitten nämä rehuntekovehkeet siinä mallillaan, että huomenna aloitetaan rehun tekoa.